tärkein syy järjestää tuo turnaus on tarjota meidän pelaajille näitä kansainvälisiä otteluita. Sen fiilistä ja sitä tunnelmaa, mikä tuo kentillä vallitsi. Se on se tärkein asia. Jos me saadaan Helsinkiin hyviä joukkoita Ruotsista, Virosta, Latviasta, Tanskasta, niin se on aika loistava juttu. Me saadaan meidän kotikulmille tosi kovan tason otteluita, mikä voi olla parempaa kuin se. Ja ihan taatusti, vaikka HIK täyttää ensi vuonna 101 vuotta, niin turnaus järjestetään. Me saatiin tosi hyvää palautetta. Just nämä meidän kannalta tärkeimmät joukkueet, jotka Bromman Poikkarna ja Djurgården ja Skontorliiga, kaikki, jotka tuli ulkomailta, oli erittäin tyytyväisiä koko tuon turnauksen järjestelyihin, pelien laatuun, kenttiin, erotuomareihin, kaikkeen oikeastaan. Ja sen takia mä oon ihan vakuuttunut, että me saadaan ensi vuonna jopa vielä parempi turnausaika. On hyvä. Maailman paras turnaus. Hyvät järjestelyt, hyvät pelaajat, hienoja ulkomaalaisvieraita. Aivan parasta. Kiva katsoa ja kiva olla paikalla. Me tarvitaan tosi reippaita, sporttisia, liikunnallisesti eteviä lapsia, aika räväkkiä kaverit. Jalkapallo on kuitenkin kamppailupeli. Siinä yritetään olla parempia kuin vastustaja. Tulee 1 vastaan 1 tilanteita, mitkä pitää pystyä voittamaan. Ja siihen ei pelkkä taito ja juonikkuus riitä, vaan se on myös kamppailua. Siinä on myös tämmöisiä fyysisiä elementtejä, rohkeutta, aggressiivisuutta, jotka kuuluu tähän peliin. Ja jos sä oot todella arka, kiltti ja muuta, niin sun on hankala pärjätä tässä pelissä. Pitää olla reipas, pitää olla aggressiivinen oikealla tavalla. Toki pitää olla aivan uskomaton motivaatio ja halu oppia lisää. Ilman sitä ei mitään mahdollista pärjätä koskaan. Ja sen takia HJK:ssakin me yritetään koko ajan etsiä semmosia pelaajia, joista niin paistaa se halu tehdä tätä hommaa. Halu mennä yksin harjoittelemaan, halu tulla paremmaksi. Ja halu tehdä sitä joka ainoa päivä vuodessa. Koska se on oikeastaan ainoa tapa, miten tässä pelissä voi pärjätä ja nousta tosi korkealle. Ja tämmöistä kaverit on tietysti kullan arvoisia. Jos niin tämmöinen liikunnallisesti lahjakas lapsi menettää sydämensä futikselle ja haluaa todella tulla hyväksi pelaajaksi, niin se on aika ihanteellinen yhdistelmä. Sitten tämmöiselle lapselle tarjoaa oikean ympäristön, laadukkaan valmennuksen, hyvät treeniolot ja järkevän kilpailutoiminnan, niin se on aika hyvä paikka.